Get out, look at bro, get with this banana. I'm trying to do la part nelia. Nelia, yo. I'll wait to talk. Then, tell them this thing. There's a deep pushing. You're bad, you're bad. Says tää haluaa vähän juotavaa niinku mäkin äsken, mutta niinku toikin on niinku pellepää. Normaalia. Uff. Mä luulin, että noi olis. Mä luulin, että toi olisi niinku mennyt poksahtanut toi palo, mut ei. Oli muu. Kuinka muu. Siinä selläs. Oi joo, nyt tuli ihan liitä. Toi on muuten tapahtunut mulle. Mökillä. Ei toi ihan sama juttu. No, no, God, please, no. Suoraan. Yritti surffaa tuossa. Toimii. Mä arvoin, että toi Trump toimii rikki. Tai sit se ländöi naamalle juttu. Ei tällä kertaa. Molemmat kaatujen tuli pääsee maaliin. Skiddy pop pop pop. 5, 4, 3, 2. Mitä tois? Mitä toi mietti? Hyppää suoraan päälle toi. Joo. Niinku. Are you out of your mind? That's some. Are you out of your mind? Get down on your belly. Se niinku halus hyppää tuolle altaaseen, mutta halus kanssa. Ja halus kans liukuja. Lennä, lennä. Ei. Mä opaan overboardin jotkut vanhat tyypät, ei. Uff. Mä sinne se tippuu. Ja vähän se oli oikeesti, oli varmaan te yrittänyt täytä DIY. Slipastoidia tuossa on jotain ihmettä tapahtunut. Skliipoppa. Häh? Mä en tiedä. Ja uskoa. Mene! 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 Ah, toi on tietokunta.
Wait, okay, I don't get that. Tähän on kyllä hyvä lopettaa. Kiitos kun teitte tietoa mukana, koska te olette laitelleet mun videoita. Okei, toivon, että puhutetaan tietoa mukana, koska te olette